Ara. Tervetuloa uuden videon pariin. Morjesta, morjesta. Tänään tehdään vähän erilainen video. Ei pelatakaan golfia, vaan ajateltiin kertoa teille vähän golfaajoista ja mistä kaikki lähti ja ketä me oikein ollaan. Ihan ekana iso kiitos kaikille, ketkä on jättänyt meitä kattoo. On ollut hirveän kiva nähdä, että on paljon kiinnostuneita tästä meidän touhuilusta. Ja valtakaa katsoa koko video loppuun, koska siellä lopussa tulee ohjeet, miten osallistuu subikivaveihin. Siinä on meillä mukana paikallinen golfliike, Golf Point, antanut todella hyviä palkintoja. Joten kattokaa loppuun asti. Kävitkö? Joo! Yes, yes! Eiköhän lähetä kysymysten pariin. Esittele itsesi. No, Juuso Lahdesta, 33. Ammattinaan rakennusinsinööri. Kotona viilettää 8-vuotias tyttö. Ehkä jotkut on nähnyt Instagramista, kun on käyty kokeilemaan golfia. Ja sitten on 3-vuotias poika. Ja tietenkin vaimo. Se on vielä pysynyt. Se on vielä pysynyt kaikesta huolimatta. Eli mä oon Esa. Tuonne kameralle. Mä oon kanssa samanikäinen. Mulla on kanssa 2 lasta ja mä oon kanssa tällä tylsä insinööri, joka tykkää hirveästi golfata ja Lahdesta kanssa tulla. Ollaan Juuson kautta frendejä tosi kauan. Sen takia, mitä tää vähän niinku tehdään. Miksi golffaajat? Miksi golffaajat? Hyvä kysymys. Meillä on joka vuonna kavereiden kesken semmonen golf-kilpailu. Ja nyt tänä vuonna oltiin Esan kanssa sitten ajelemassa takaisinpäin sieltä. Ja siinä kun oltiin turistu golfista ja varmaan 2 tuntia. Ja siinä loppumatkasta sitten Esa sanoi, että hän on vähän miettinyt, että pitäisikö alkaa kuvaa YouTubea. Se tietämättä siitä, että mäkin olin miettinyt asiaa, niin on aika hauska yhteensattuma, koska sitähän mäkin olin funtsannut. Ja siitähän se sitten lyötiin viisaat päät yhteen, että aletaan työntää saman tien syksyn vasten. Ja tässä me nyt ollaan. Kuvataan Esan keittiössä. Keittiössä ketään golfaajat video. Meillähän oli monta hyvää nimivaihtoehtoa. Sitten se oli tää perussuomalainen poikien kanssa saunaminen. Ja sitten jossain vaiheessa joku meitä fiksumpi sanoton nimivaihtoehdon, koska se kuvastaa meitä. Se oli meikäläinen. Heti kun mä kuulin sen, niin mä olin heti, että totta kai se on toi. Sehän kuvastaa just meitä. Ja mä uskoisin, että moni muukin kamppailee sen kanssa, että haluu hirveästi golfata, mutta on, ei tarvi välttämättä olla just niinku se faija, mutta voi olla muutakin tällaista muuta elämää niin sanotusti, että joutuu vähän kamppailemaan ajankäytön kanssa, että kentällä haluaisi koko ajan tietenkin olla, mutta on niitä muutakin velvollisuuksia. Eli tää on ehkä tällainen kaikkien kanava, ja ihan varmasti kaikki on tämän saman kokenut, mitä mekin mietitään kyllä ihan jatkuvasti. Mutta kyllä tälle kentällekin aina kerkee välillä. Mites Juuso, kerrot sä vielä, minkälaista kontenttia me alkaisimme tehdä silloin, kun me tää perustuu? Lähtökohta koko homma oli se, että tehdään mahdollisimman laadukasta hyvillä kameroilla ja käytetään droneja ja kaikkea mahdollista saada hienoa kuvaa. Ja tehdään omina itsenämme sitä. Et tietenkin aina vähän aluksi jännitti kameraneessa, mutta tästä pikkuhiljaa lähtee pois. Uskotaan, että on samaistuttavaa siinä mielessä, että taso, golf-taso on sellainen, että ollaan perusklubipelaajia. Et tulee niitä huonoja lyöntejä ja tulee sitten niitä hienoja onnistumisia. Sitä sitten ei iloita. Sitten joku 3. kysymys. Monta näitä on vielä? 4 vielä. Mikä on nykyinen tasoitus ja tavoitteet? Nyt pistit pahan. Fänderi on muistaakseni 13.1. Siinä 13 kantturalla sitten on pyörinyt. Pelattu on 6 vuotta. Tasaisesti tullut alaspäin, mutta sitten se on jumiutunut tuohon, että ei ole hirveästi kerännyt reenaa, niin se on jäänyt sitten siihen. Mulla on selkeästi heikkoutena noin putti. Kyllä se lähipeli niin ylipäätään, mutta putti on se, että tulee liikaa nyt 3 puttisia. Sitä kun vähän reenaisi, niin siitä tulisi heti varmasti tulosta, että näkee mun puteista. Tai näkee oikeastaan tuloksista aina sen, että on vähän puttautu taas ihan miten sattuu. Mutta
ennen tätä kautta olisin sanonut vahvuudeksi rautapeli, mutta se on nyt tällä kaudella ollut vähän yössä sekin. Että varmaan se, no rautapeli ja sitten, no siinähän se. Mun häntäri on siinä 7 ja 8 välissä. Se on käynyt muistaakseni olla 7:ssa aika nopeasti toki kävi, mutta siellä käytiin ja mä oon pelannut kans sen 6 vuotta. Mä oon aika paljon reenannut kesäsin juuri lähipeliä. Koen, että se on ainakin mun tulosta laskenut tosi paljon. Aika monta alle 8 on tullut, taitaa olla ennätys 7-7 kotikentällä. Joo, 7-7. Mm-hmm. Mutta 7-5 on sitten se seuraava rajapyykki, mitä yritetään. Vahvuuksi on lähipeli, just kun sitä on tullut reenattua. Mä jotenkin koen sen silleen, että jos sä saat sen lähipelin kuntoon, kantaa kyllä sinne kaikista pisimpiinkin mailoon, että saat sen kontaktin paremmaksi. Ja sit sun itsevarmuus paranee. Sun ei tarvi niin lähellä sitä lippua aina saada, kun sä tiedät, että aina saat 2-puttisen ja aina sä voit kuitenkin upottaa se ekankin. Ei tarvi pelätä niin 3-puttisia. Mä oon ite käyttänyt sellaista harjoitustempleittiä. Joka viikko yrittänyt tehdä niin paljon treeniä pystyy ja sitten koittanut vähän vähemmän pelata. Mä voin jakaa sen kaikille teille, jotka sen haluu. En mä sano, että sillä nyt heti saa niinku händeriä alemmaksi, mutta se ei ainakaan haittaa, että sitä käy reenaa. Siinä on kerrottu, mitä pitää tehdä. Ja sitten kun sitä noudattaa, niin ihan varmasti tasoitus laskee. Ihan varmasti, sen mä lupaan. Laittakaa ajatuksessa kommentti, jos haluatte tämän hienon templatein. Siis mun heikkous on varmaan se, että jos on oikein vaikea paikka, niin mä en oikein tee sitä, mistä mä oon harjoitellut. Esimerkiksi pitää jonkun punnun yli vetää korkea flopshotti, niin mä tiedän, mitä se tehdään. Mä osaan tehdä se, mutta mä en jotenkin vaan en niin kuin sit tee sitä. Sitten se on kylki tai duffi ja sitten tullaan hiekassa ja siitä pari ylimääräistä lyöntiä. Sitten onkin 7-15 niin tekemätön paikka. Kiitos. Kerro hauskin ja huonoin kokemus golfissa. Aloitetaan hauskin. Ei, ei ainakaan huonoa, kun hauskin tulee eka, palataan ekaan vuoteen. Oltiin sellaisella väylällä, missä on vesi ja sitten vasemmalla puolella ja kaveri sitten avasi rautamailalla siinä vähän huonosti. Sitten lähti mailla käsistä ja lens vesiesteeseen. Lähti kaveri uimaan ja etsimään. Oli vähän mutanen se vesi ja sitten niin ei sitä ikinä löytynyt, mutta huonointa hetkeä. Ei kyllä golfissa on kaikki kiva. Mulla on varmaan paras kokemus se, kun mä tein hiikkelin 60 metristä lavasta. Lähti tuntui oikein sellaiselta buttersmoothilta ja mä muistan, kun se otti yhden pompun, sit se vaan hävisi se pallo ja kuului kolina. Sit mä niinku tuuletin sen kuin viimeistä päivää. Sit mä ajattelin, että mä jaan tämän hyvän kokemuksen muistavan kanssa. Niin mä katson, niitä yksi vaan etti jotain palloa jostain raffista ja se ei niinku nähnyt sitä. Sit mä meinasin, että uskookohan se mun? Kyllä se usko. Mutta ei ole mitään huonoa kokemuksia. Kaikki on kyllä hirveän kivaa. Ei ole mailua mennyt hajalle ja ei ole palloa tullut päähän, niin se on aina hyvä. Niin Juuso, siinä oli kaikki kysymykset. Läpäisit testin. Nyt sä voit kertoa siitä Subikivave-arvonnasta ja ohjeista ja mitä tuotte tämän. Yes. Totta kai päästään asiaan. No niin, katsotaan vähän näitä lähemmin näitä palkintoja. Eli täällä olisi yhdelle lähtisi näitä Bridgestonen touripalloja. 1 tusina, ne on ihan pelimiehen palloja muuten, ihan vimosen päällä. Sitten löytyy Titleistin tällainen nahkapussi. Tää on aika tälleen, mä kattelin tätä vähän ennakkoon jo, niin täällä on tällainen kiva vuoraus täällä alla. Tänne voi laittaa vaikka mummon tekemiä pipareita tälleen joulun alla, kelpaa. Big Maxin tällainen hybridipäki kanto, ja saa hyvin kärryy, tää on tasainen pohja. Veden kestävä, löytyy taskua, jos jonkun muista. Kesää varten niin voi laittaa limpparit kylmään. Täällä on cooleriosio kanssa. Tällaista ei muuten mun bagissa olekaan. 2 isoa kylkitaskua. Sitten kaikki varmaan kiinnostaa, että monta jakajaa, niin tässä on 14. Siinä se on ja sitten mennään. Täällä on tämmönen yksityiskohta, mitä mä itse asiassa just huomasin. Tehty hanskalla. Mutta sä saat hanskan tohon kuivaan. Aika moista. On vimosen päällä. On vimosen päällä. Ja hei, iso kiitos tästä kaikesta. Kuuluu ihan ensimmäisenä teille katsojille. Että olette jaksanut katsoa meidän videoita, kommentoinut, subannut. Tosi jees. Tää on nyt se meidän tapa antanut teille takaisin. Ja näistä tuotteista ja tämän mahdollistamisesta niin iso kiitos paikalliselle Golfpointille ja Janille, joka siellä sitä orkesteria vetää. On muuten ihan vimosen päälle tuotteet. Seuraavaksi ohjeet, miten osallistut tähän Subikivave-arvontaan. Eli tilaa YouTube-kanava, tykkää tästä videosta, kommentoi tätä videoa ja laita meidän Instagram-tili seurantaa. Sillä sä osallistut
tämän pussin arvontaa ja sitten tämän huikean bagin arvontaa. Ja me Esan kanssa sovittiin, että tämä pallotusina lähtee parhaimmalle kommentille, joka on tullut tähän videon alle. Eli se voi olla ihan mitä tahansa peli-ideoita tai terveisiä kenelle vaan. Me valitaan tässä. Arvonta suoritetaan, kun tulee 300 subia tälle meidän YouTube-kanavalle ja siitä tehdään erillinen video tähän YouTubeen meidän kanavalle. Ja hei, loppuun vielä kiitos yhteistyökumppaneille ja teille katsojille. Muistakaa nauttia joulusta ja tästä lumesta, mitä ollaan nyt saatu yllin kyllä. Arpa onnea! Moro!